Morjesta. Mun nimi on Hoskosen Henri. Oon 17-vuotias, lemiläinen nuori mies ja käyn tällä hetkellä Lappeenrannassa Kimpisen lukiota ensimmäistä vuosiluokkaa. Mutta jotta video pysyy lyhyenä ja ytimekkänä, niin siirrytään suoraan tutustumaan meikäläiseen hieman tarkemmin. Ja aloitetaan suoraan harrastuksista. Eli liikunta on ollut ehdottomasti suurin intohimoni pienestä pitäen, ja nykyäänkin harrastan monipuolisesti liikuntaa ja erilaisia urheilulajeja, kuten klipeistäkin näkee. Ja unelmani on sen pohjalta tulla todella hyväksi liikuntalan ammattilaiseksi, ja ehkä tulevaisuudessa saatan jopa perustaa oman yrityksen. Ehdottomasti niin liikunnan kuin kaiken muunkin tekemisen suhteen, niin minulla on todella suuri into ja halu kehittää itseäni koko ajan eteenpäin, ja tietysti oppia uusia asioita, jotta pystyn saamaan niitä hyviä kehittäviä kokemuksia. Aiempia työkokemuksia minulla on jo muutamia kappaleita, eli viime kesänä toimin Isosena rippileirillä ja hiihtolomalla pääsin myös Eklun liikuntaleirille kimpan vetäjäksi, joten sosiaalisia taitoja olen päässyt harjoittelemaan hyvin paljon. Ja luonteen piirteiltäni olen myös hyvin iloinen, pirteä kaveri ja tietysti tykkään auttaa muita, olla ystävällinen. Ja intoakaan minulta ei todellakaan puutu. Mutta video alkaa pikkuhiljaa olemaan tässä, joten kiitos erittäin paljon kun katsoitte minun hakemukseni. Ja toivotaan, että ollaan pian yhteyksissä, joten ei muuta kuin hyvää kevään jatkoa sinne ja toivottavasti nähdään taas pian. Moikka!